Tässä kohtaa Raisa Räisänen nähtiin viimeisen kerran. Se on Petteri, morjesta, ja tervetuloa uuden mysteerisen katoamistapausvideon pariin. Tällä kertaa perehdytään semmoiseen tapaukseen, joka tulee aika lähelle meikäläistä. Kyseessä on Raisa Räisänen, joka katosi yli 20 vuotta sitten, eli vuonna 1999. Raisa Räisänen on julistettu kuolleeksi vuonna 2007, ja kuolin todistukseen on merkattu päivämääräksi 16. lokakuuta 2004, jolloin tästä Raisan katoamisesta tuli kuluneeksi 5 vuotta. Jos erilaiset mysteerit kiinnostaa sua, niin pistä ehdottomasti meikäläisen kanava tilaukseen. Mä oon tehnyt videoita muun muassa Puudumjärven murhista. Syy, miksi nyt on hyvä aika tehdä tästä Raisa Räisäsen katoamisesta video, on se, että viime aikoina tässä syksyn mittaan tästä tapauksesta on tullut todella paljon uusia tietoja julkisuuteen. Nämä tiedot on saattanut olla olemassa jo pitkään, mutta vasta nyt niistä kerrotaan suurelle yleisölle. Kerro taas aluksi faktat. Raisa Räisänen oli kadotessaan siis 16-vuotias NMKY:n koripalloilija, ja katoamispäivä oli 16. lokakuuta 1999. Raisa kävi koulua Sammon urheilulukiota, johon tuohon aikaan samassa rakennuksessa toimi myös peruskoulu, ja muuan Petteri Mikkonen kävi sitä peruskoulun 7. luokkaa tuolla. Raisa katosi syysloman aikana, ja tieto koululle sitten tuli heti seuraavan viikon alussa. Tuona katoamisiltana Raisa oli viettämässä iltaa ystävänsä luona Ruotulassa, ja sieltä he siirtyi sitten Tampereelle Hämeen kadulla sijaitsevaan Casablanca-ravintolaan. Tätä ravintolaa ei ole enää olemassa, enkä edes muista, onko siinä paikalla jotain, mutta on käynyt kyllä kyseisessä ravintolassa, ja omien muistikuvien mukaan kyseessä oli ehkä tämmöinen niin kuin enemmän aloittelupaikka, mistä sitten siirryttiin jatkaan iltaa johonkin muualle. Raisa oli tanssinut täällä Casablancassa iltalomilla olevan varusmiehen kanssa, joka oli sitten myöhemmin palannut takaisin kasarmille. Tätä varusmiestä on kuulusteltu sitten myöhemmin todistajana tässä Raisan katoamisessa. 10 jälkeen Raisa oli ystävineen poistunut täältä Casablanca-ravintolasta. Kello 22.18 Raisa oli soittanut viimeisen puhelunsa poikaystävälleen, joka oli tämmössä kotipileissä Pirkkalassa. Siitä on vähän ristiriitaista tietoa ollut, että koska se Raisan puhelin oli mennyt kiinni, oliko se heti tämän puhelun jälkeen. Toisaalta sitten on taas erilaisia tämmöisiä lausuntoja, että se olisi ollut vielä pitkälle puolen yön jälkeen avoinna se puhelin. Yllääntällä Raisalla oli poikkeuksellisen niin kuin vähäinen vaatetus ottaen huomioon, että elettiin lokakuuta. Hänellä oli lyhyt tämmönen hame, korkokengät ja tämmönen blazerityylinen takki. Hieman ennen 11, tarkemmin sanottuna 22.50, Raisan ystävät oli noussut Hämeen kadulla olevan Sokoksen edestä autoon ja lähtenyt kohti Huittisten seurahuonetta. Aika erikoista, että he oli matkalla Huittisten seurahuoneeseen eikä Tampereen seurahuoneeseen, jota alun perin luultiin. Raisa ei päässyt tähän kyytiin sen takia mukaan, että se auto oli turhan täynnä. Raisan ystävä oli pistänyt 20 markkaa Raisalle rahaa ja sovittu oli, että soitellaan sitten myöhemmin. Viimeinen havainto Raisasta oli tämän jälkeen, kun se ystävä kertoi, että Raisa oli ylittänyt Hämeenkadun sille puolelle, missä tämä Casablanca oli ollut. Keskusrikospoliisilla on tästä tapauksesta 3 päätutkintalinjaa. Näiden vuosien aikana on ollut myös paljon muita tutkintalinjoja. Eräs vei poliisit tämmöisen tunnustuksen myötä Pälkäneelle, mihin sitten tämä tunnustanut henkilö väitti niin kuin haudanneensa tämän Raisan. Poliisi on käynyt siellä ruumiskoirien kanssa, mutta mitään ei ole löytynyt. Ensimmäinen näistä keskusrikospoliisin päätutkintalinjoista on tämmöinen museoautolinja. Poliisi nimittäin tässä syksyn mittaan julkaisi 2 kuvaa tämmöisistä vanhoista Amerikan raudoista. Aluksi ajateltiin, että tässä on kyseessä sama auto, mutta tietysti sitten kun nämä kuvat tuli julkisuuteen, niin siinähän tuli ihan valtavasti niin kuin erilaisia vihjeitä, yhteensä 300 kappaletta yhden viikon aikana, ja hyvin nopeeta sitten kävi ilmi, että tässä todellakin on kyse 2 eri autosta. Tälle museoautolinjallekin löytyy todistajia, ja näiden todistajien mukaan autossa olisi ollut useampia mieshenkilöitä, jotka olisi sitten taluttanut tämmöisen nuoren naisen sinne autoon. Itse asiassa tämä ei ole mikään uusi tutkintalinja, vaan se on ollut jo vuodesta 2007.
mutta koska aikamäärä ei ihan tasan täsmännyt siihen 22-50, niin näitä kuvia ei sitten ole aikaisemmin julkaistu. Nimittäin ensimmäinen kuva on 2 minuuttia 10 jälkeen ja jälkimmäinen kuva on sitten 23.10. Ja varsinkin tämä aikaisempi kuva on aika paljon aikaisempi kuin se 22.50, jolloin se Raisa oli viimeisen kerran nähty. Näissä kuvissa on myös huomionarvoista se, että nämä autot näissä kuvissa on menossa eri suuntiin tätä Hämeen katua. No näissä valvontakamerakuvissa näkyvät autot on Buick Electra ja Dodge Aspen, ja Electra tallentui valvontakameraan aiemmin tässä illalla, eli 2:10, ja Aspen näkyy sitten myöhemmin tallentuneessa kuvassa. Toinen näistä päätutkintalinjoista vie Tampereella olevaan lähiöön Multisiltaan ja tarkemmin kerrostaloon, jonka tarkka osoite oli Multiojan katu 28. Tämä tutkintalinja on näistä kaikista uusin. Se tuli poliisin tietoon vuonna 2015, jolloin taksikuski ilmoittautui poliisille ja kertoi, että hän oli tuona kyseisenä iltana kuljettanut Raisan näköisen nuoren naisen kautta tytön ja sitten tämmöisen turkkilaisen näköisen miehen sinne Multisiltaan. No, tätä taksikuskia on sitten kuulusteltu tämän tapauksen tiimoilta useaan otteeseen ja näytetty vähän uusia kuvia muun muassa tämmöistä ulkomaalaistaustaisista miehistä. Ja poliisi pitää tätä taksikuskin kertomusta melko luotettavana. Homma oli mennyt sillain, että tämä taksikuski oli ottanut tämän pariskunnan kyytiin Hämeen kadun länsipäästä. Tässä on tämmöinen pieni erikoisuus, että tämä Raisan näköinen tyttö oli istunut siinä autossa hetken aikaa yksin, jolloin hän oli todennut tälle taksikuskille tälläin niin kuin aika dramaattisesti, että mitenköhän mulle mahtaa käydä. Lisäksi tämä nuori nainen oli ollut kylmissään ja hänellä oli taksikuskin mukaan erityisen vähän vaatteita päällä. No, taksikuski sitten vei tämän pariskunnan tämän kerrostalon päätyyn, missä hän sitten käänsi auton, ja tämän jälkeen hän ei sitten tiedä heistä enää yhtään mitään. Poliisi on tässä vuosien aikana yrittänyt selvittää niiden ulkomaalaisten liikkeitä, jotka tuohon aikaan asui tuossa talossa. Lisähuomiona tässä hommassa on se, että just tuona viikonloppuna Tampereella oli kurdien järjestämä mielenosoitus, ja poliisin mukaan silloin Tampereella oli 100 niin kuin tämmöistä kurditaustasta miestä, jotka ei normaalisti täällä asu, eli vielä niin kuin hankalammaksi tämä kuvio käy. Poliisi on yrittänyt tutkia myös tätä Multisillassa olevaa Sääksjärveä, kaikuluodata sitä ja etsiä ruumiskoirien kanssa, mutta tuloksetta Raisan ruumista ei sieltä ole löytynyt. Kolmas ja viimeinen näistä tutkintalinjoista on tämmöinen niin kutsuttu naisparin tutkintalinja, ja juuri tässä linjassa on tullut viimeisten tietojen mukaan niin kuin uusia juttuja esille. Tässä tutkintalinjassa tutkitaan sellaista mahdollisuutta, että Raisa olisi kävellyt itseään vanhemman naishenkilön kanssa sieltä Sokoksen edestä Hämeen kadulta Armonkalliolle. Armonkallio on siis tämmöinen kaupungin osa Tampereen keskustassa, ja tääkin on meikäläiselle kohtuullisen tuttua aluetta. Nimittäin me asuttiin Katjan kanssa useampi vuosi siinä Armonkallion vieressä olevassa kaupungin osa Tampellassa. Tämän vanhemman naisen iäksi arvioitiin silloin noin 40 vuotta, eli tällä hetkellä tämä nainen olisi 60. Ruumiin rakenteeltaan tätä vanhempaa naista kuvataan rotevaksi, ja hän oli huomattavasti Raisaa lyhyempi. Näissä todistaja silminnäkijän lausunnoissa tulee taas esille tämä sama homma, eli nuori nainen oli pukeutunut todella niin kuin epäsopivasti tämmöisissä baaritamineissa, ja mainitaan esimerkiksi pitkät paljaat sääret. Ja ehkä en vielä aikaisemmin sanonut, mutta Raisa oli erityisen pitkä. No, nämä todistajat on kuvannut tätä vanhaa naista jollakin tavalla tämmöiseksi häiriintyneeksi. Hän oli muun muassa puhunut itsekseen tosi paljon, ja eräs näistä todistajista, tämä todistaja, joka oli nähnyt tämän naisparin siellä Hämeen kadulla, oli kertonut, että hän oli nähnyt tämän naisen niin kuin sitä edeltävänä kesänä eri Tampereen ravintoloissa, ja sieltä nainen olisi käyttäytynyt jollakin tavalla tällään epämiellyttävästi, puhunut itsekseen, puhunut ventovieraille ja ehkä jollain tapaa myös aggressiivisesti. Hämeenkadun lisäksi todistajahavainto tämmöisestä naisparista löytyy Jack the Rooster-ravintolaa vastapäätä olevan
Tammerhotellin edestä. Eräs havainto tästä naisparista on Juhannuskylän kadun risteyksessä heti Tampereen tuomiokirkon vieressä, josta sitten ohioajava auto oli kertonut, että tämä naispari oli siitä sitten kulkenut ja kääntynyt oikealta siitä kirkon jälkeen kohti rautatien katua. Viimeinen havainto on sitten ennen rautatien siltaa silloisen Armonkallion Sivan edestä. Nykyisin siinä on K-Marketti. Tällöin oli opiskelijat nähnyt tämmöisen kaksi naista siinä Sivan edessä, nuorempi ja vanhempi. Ja miksi nämä naiset oli niinku havainnut ja ollut hereillä siihen aikaan, niin he oli odottanut formuloita ja sen takia oli sitten katsonut ulos ikkunasta ja sitten nähnyt nämä naiset. Nämä opiskelijat asuivat siinä läheisessä puutalossa ja oli sitten havainnon jälkeen kuullut kaksi niin kuin verta hyytävää kirkasua sieltä ulkoa ja heti tämän jälkeen auton, joka olisi kiihdyttänyt pois paikalta. Nämä opiskelijat ei ollut mennyt kattoon sinne, koska ne pelkästään siis omankin turvallisuutensa puolesta. Ja kun ne meni sitten ikkunaan uudestaan, niin näitä kahta naista ei enää näkynyt. Nämä opiskelijat kuvasivat näitä ääniä sellaisiksi, että on hyvin mahdollista, että toinen näistä naisista olisi väkivalloin laitettu nimenomaan johonkin autoon. Tämän jälkeen läheiseltä Haarakatukympiltä on myös tämmöinen todistajalausunto, jossa ei tosin ole nähty mitään, mutta silloin eräs henkilö oli herännyt tämmöiseen todella kovaan kirkasuun ja hetken päästä oli kuullut myös tämmöinen vaimeempi kirkasu ja hän päätteli, että nämä äänet olisi tullut sen talon alla olevasta parkkihallista, koska siellä oli hirveän huono äänieristys, mutta näiden kahden äänen jälkeen mitään ei enää kuulu. Nyt ollaan siinä mestassa, mistä ne huudot kuuli ja kuulemma tonne autotalliin, mikä mun takana näkyy, olisi aikanaan päässyt ilman mitään avainta ja ihmiset kävikin siellä pestämässä autoa. Poliisilla on epäilty henkilö tästä vanhemmasta naisesta. Ainoastaan todisteet vielä puuttuu. Tämä naisparin linja on siinäkin mielessä aika uskottava, että Raisan toinen vanhemmista asui Petsamossa ja Armon Kalli on tietyllä tapaa matkalla sinne Petsamoon. Ei nyt ihan suoraan reitillä, mutta sinne päin kuitenkin. Ja tiedettiin, että Raisalla oli tapana kävellä varsinkin kesäsin sinne Petsamoon Tampereen keskustasta. Lisäksi seuraavana päivänä on aika erikoinen havainto Hervannasta, jossa mä oon muuten syntynyt, niin koiran ulkoiluttaja oli tehnyt havainnon tämmöistä erikoisesti käyttäytyvästä autosta ja siinä olevassa miehestä. Se oli ensin se auto hiljentänyt heidän kohdallaan ja sitten lähtenyt renkaat vinkuen siitä eteenpäin. Ja sitten kun tämä koiran ulkoilutta oli mennyt koiriensa kanssa Hervantajärvelle, niin nämä koirat oli alkanut niinku käyttäytyä todella innokkaasti. Voiko tällä autolla olla jotain tekemistä Raisan katoamisen kanssa? Voiko esimerkiksi olla niin, että tämä autoa kuljettanut mies oli tämän vanhemman naisen ystävä, joka oli sitten silloin varhaisena sunnuntai-aamuna mennyt niinku hautaan Raisan ruumista sinne Hervantajärvelle? Tässä linjassa on myös hyvin erikoista se, että tämän naisparin tiimoilta kukaan ei ole ilmoittautunut, vaan syvä hiljaisuus on tämän naisparin yllä. Voisihan helposti kuvitella, että tässä olisi kyse jostain äitistä ja tyttärestä, jotka kyllä varmaan niin kuin ilmoittaa, että hei, me se oltiin, kun on saanut tietoa tästä tutkintalinjasta. Tämä Raisan katoaminen on jotenkin todella mystinen asia ja tulee jotenkin tosi lähelle meikäläistä, johtuen tietysti siitä, että nämä tapahtumapaikat on meikäläiselle todella tuttu. Ootko sä seurannut tätä mystistä katoamista ja onko sulla joku visio siitä, että mitä tässä on tapahtunut? Jaa ajatuksesi tuolla kommenteissa. Kiitos, että sä katoit videon. Muista heittää tälle videolle peukku, jos tää oli susta mielenkiintoinen. Ja me nähdään taas uuden mielenkiintoisen videon parissa. Se on moi!